Давай, давай, давай. Давай вот так. Шикарно. О, давай, давай, давай. Ой, ой. Не дожидайся, хакеры. А иди. Ой. Bommi on istunut. Mä katsoin, miksi se on suomen kielellä. Ok. Oh! Tarpoot, ei sait. Ver, missä ne on, missä ne on? Kyllä on. Ei. Miks toi? Älkää nää kaikki kuolko! Mitä? What the fuck? What the fuck happened? Mitä oikein oli siellä venelossa? Sä juokset sen aseen! Sä juokset viereen, olet sen aseen. Joo joo. Vaamuta yhdessä, miten mistä? Ei! Se ei oo sun muun, ei! Smoke läpi päähän vaan. People in B. Ai tee! Toi on voittanut 4 reissiä, hävinnyt 3. Tää on pelannut kyllä aika hyvin näin. Tää tuli pistooli näkyviin vaan. Kyllä mä oot sulle vettä. Mitä? Herra Jumala. Se granaatti oli kyllä aika... aika jumpscare. Ei tuolla sitä yhtiä.